sieltä käsi pystyyn ja ulospäin kiertyy. Se kiertyy sinne taakse. Siellä on Baba Mensa ja siellä on pikkaraista multasta VPS:n pitkää osastoa, mutta usko menee ohi maali. Boksiin ja nyt VPS pystyy sitä pallon Räisänen laukoon, mutta erinomaisesti tilanteeseen tulee Pirtti Joki ja kapteeni pystyy tämän tilanteen estämään, mutta tässä oli ottelun tähän mennessä paras maalintekopaikka. Strandvall siellä erittäin hyvä pehmeä siirto siihen, mutta 19-vuotias Könkkölä, niin kyllähän hänestä povattu, kun nää nyt jälleen Könkkölä pallossa povattu tähtipelaajaa ja hyvää tulevaisuutta hänelle. Ja on jo näyttänyt sen, että viihdyttävä pelaaja kyseessä. Nosto boksiin. Sieltä VPS pystyy purkamaan, mutta sitten lataa Könkkölä, mutta tällä kertaa nyt nousee sitten kahdeksannelle riville ja vähän huono osuma palloon. Tästä VPS selviää säikähdyksellä tästä tilanteesta. Penninkangas näissä kuvissa. Marttinen lähtee sitten hakemaan pelivälinettä. Nähtäväksi. Viimeinen minuutti, se käynnistyy ensimmäistä jaksolta. Könkkölä pallossa. Pikkarainen seuraa. Könkkölä lähtee kaventamaan keskelle. Pikkarainen tulee siitä Pikkaraisen ja Alangon välistä. Hakee jalan vapaaksi laukoo, mutta sieltä Teppo Marttinen, jyväskyläläisse syntyneen veskari, pystyy sitten pallon torjumaan. Siinä oli jälleen osoitus. Tässä nähdään Könkkölä tulee sitä. Tekee itse itselleen sen tilan ja laukoo, mutta laukoo aivan keskelle maalia. Siinä ei Marttisella kiekkomainen taklaus, kun Hertsi ja Baba Mensa siinä kolaroivat. Ahiabu. Vaihtaa vasemmalle. Alanko tekee rytmin muutoksen. Pelaa pallon sinne maalin eteen. Sitten mitä sinne tapahtui, se me nähdään tästä. Hyvä kääntö sinne tulee, mutta siinä on. Totta kai kelpaa kaikki jokaisen tekemät maalit, mutta se, että Penninkankaan ei tarvitse olla se Lahden maalitykki. Hänen työtä tarvitaan paljon paljon muussakin ja hyvää työtä tekee Alanko siellä. Pääsee sinne boksin kulmaukseen. Isaken sinä syöttölinjoa ei meinaa löytyä. Ahiabu tulee hyvä haasto Ahiabulta ja sieltä lähtee aika voimakas laukaus, mutta se painuu ohi maali. Siinä Prosper Ahiabu. Sopimus tuore sellainen taskussa seuraavasta kohdasta. Ja sitten vielä. Taurianen. Könkkölä. Virta. Könkkölä. Nyt tulee Könkkölä hyvin loistava veto. Tässä on paikka naulata tämä peli, mutta tilanne on paitsio. Pallo saadaan maaliin, mutta tilanne on paitsio. Ja näin lukemat pysyvät 0-0. Ensimmäistä kertaa kuitenkin Hietalahdessa laitetaan verkot soimaan, mutta tilanne on paitsio. Tässä nähdään siinä. Täytyy sanoa, että ei jää selittelylle varaa kyllä tässä paitsi. Sitten tie takaisin Suomeen. No, on se mukava nähdä, millainen on varmaisena. Tämän kauden kunto ja sieltä lähtee Alves ja lähtee saman tien. Ja hyvä yritys tästä tulee, mutta Teppo Marttinen pystyy torjumaan tähän tilanteeseen. Lehto ja Strandvall pallon takana ja pallo tulee sinne etualueelle ja siinä on violettia väriä, mutta nyt jää pallo sinne VPS:lle ja nyt on Vepsun paikka tässä. Pallo jää siihen boksin eteen, ei mene vielä, meneekö tästä, ei vieläkään, eikä mene millään sisään. Nyt pääsee Lahti kyllä sitten, pääsee tästä armottomasta puristuksesta, mutta olihan VPS:llä paikat.
nyt tulee jo sieltä kyynärpäätäkin VPS viides kulonpotku, ja olisihan se ollut raakaa, kun tästä olisi VPS maalin iskenyt viimeisillä peliminuutilla. Kyllähän se paikka oli siinä lehdolla, paikka tulee, mutta sitten on Multasen paikka ja mennään. Morris on jo täydessä vauhdissa, niin siinä saattaa jotain vaarallista syntyä ja ottaa siitä sitten pysäyttää. Nostaa pallon 16 rajalle, sieltä palloa lähdetään puskemaan, mutta ei pusketa mihinkään, kun Viljasella jälleen on, että pilli soinut. 3 minuutin lisäaikaa on pelattu, Viljanen pistää pillin suuhun ja päättää tämän ottelun, ja se päättyy niin, kuten aika moni ennakoi, että kenties ei maaleja Vaasassa nähdä, vielä ei Veikkausliigan avausmaalia Hietalahdessa Lemonsoft-stadionilla olla nähty.